Olemme Kaakelikeskuksen standilla Finbuildissä. Mukanani Chris Lehtinen Kaakelikeskuksesta. Chris, mitä haluaisit kertoa tämän lähetyksen näkijöille teidän tuotteista? Keramisten laattojen käyttö julkisivuissa on kasvanut todella paljon ja me tuotiin tänne teemana tämä meidän viimeisin referenssi Flamingo, mikä on mahtava ja paljon julkisuutta arvoa saanut. Eli julkisivun käyttö ylipäätänsä sekä julkisessa rakentamisessa että myös kerrostalon saneerauskorjauksissa. Edut ovat valtavat verrattuna monen muuhun. Eli keramisten laattojen käyttö asuintalojen julkisivukorjauksissa on nyt kasvamassa ihan enenevässä määrin. Siihen vaikuttaa se, että se on hinnallisesti erittäin kilpailukykyinen kaikkien kanssa. Se ei sido talvirakentamista, se voidaan tehdä myöhemmin tai talvesaikaa. Ja materiaalin monipuolisuus, eli me pystytään sama ajatus värimaailma käyttää kuin mikä siinä on ollut vallitsevana, tai lisätä siihen pienillä lisäyksillä tehdä muutoksia siihen. No, tässä on esimerkkinä Kiikartorni Turussa, korkea kerrostalo, jossa julkisivu oli tiensä päässä, eli alkoi rapautumaan ja siinä oli energiataloudellinen vaikutus myös se, että alkoi olla kylmä talvella, pakkanen teki tehtäviä kesällä, kuumina päivinä niin se lämmitti liikaa huoneistoja ja muuta, niin siinä haettiin sitten erilaisia tekniikoita ja tämä todettiin kaikkein fiksuimmaksi ratkaisuksi. Eli siinä kuorittiin irtoaines pois, laitettiin L-profiilit, listat ja sen jälkeen T-profiili, lämmöneriste ja sen jälkeen siihen laitettiin kiinni klipsitekniikalla, eli näkyvällä koukkukiinnityksellä niin laitettiin laatat kiinni. Ja hinnallisesti tämä oli sellainen, että niin kun asennusurakoitsijakin kysyi, että minkä takia tätä ei markkinoida enempää, koska tämä kisaa täysin peltikasetin kanssa. Ja se on sellainen, mitä nyt arkkitehtien kanssa on keskusteltu ja puhuttu, niin se on aika yllättävää. Eli tällä hetkellä niin kiinnostus on valtava ja sen takia me tuotiin tämä tänne esiin.